Rammi Oy on vuonna 2013 perustettu suomalainen perheyritys. Nykyinen tehtaamme sijaitsee Toivalassa, Siilinjärvellä. Kaikki lähti liikkeelle 2010-luvun alussa, kun toimitusjohtaja ja perustaja Tomi Piironen ei löytänyt sopivaa lumilinkoa Mönkiään. Vaihtoehdot tuolloin olivat kömpelöitä, raskaita ja monimutkaisia. Tomin tausta on konesuunnittelussa, joten sen sijaan, että hän olisi tyytynyt markkinoiden tarjontaan, hän suunnittelisi oman, ja niin Rammi syntyi. Ensimmäiset prototyypit tulivat testiin 2012 ja ensimmäinen kaupallinen versio lanseerattiin 2013. Aluksi lumilingossa oli pieni 250 kuutiosentin moottori ja perinteinen vaijeriohjaus. Kompaktimuotoilu, tehokkuus ja ohjattavuus eli Mönkijän ja Rammin kokonaispituus plus nosto vinssillä olivat ja ovat yhä keskeisiä kulmakiviä suunnittelussa. Nykyään lumilinkomalleja on useampi. Niissä on 306 tai 420 kuutiosentin moottori sekä sähköinen ohjaus. Vuosien varrella ne ovat saaneet myös tusinoittain muita pienempiä tai isompia päivityksiä. Jatkuva kehitystyö, puhdas keskittyminen Mönkijän lisälaitteisiin ja vahva osaaminen varmistavat, että lumilinkomme ovat paras vaihtoehto asiakkaalle. Vuonna 2014 lumilingon rinnalle lanseerattiin Flailmover 120 ATV. Se oli ensimmäinen kesätuote. Flailmover on jämäkkä niittyleikkuri ruohon, heinän, pienten pajujen ja pensaiden leikkaamiseen. Tehokas rakenne, monipuolisuus, helppo huollettavuus ja kestävyys ovat tehneet siitä erittäin suositun mallin. Brushcutter 120 ATV Pro puolestaan näki päivänvalon 2019. Se on tehokas raivaussaha isommalle kasvustolle ja tarvittaessa katkaisee halkaisijaltaan 10-senttisen puun. Brushcutteria testattiin ja kehitettiin lähes 4 vuotta ja muun muassa nykyisen tehtaamme tontti on raivattu Brushcutterin prototyypillä. Vuonna 2020 täyden mittakaavan tuotantoon tuli Lawnmower 120 ATV Pro, tehokas ruohonleikkuri suurille ruohoalueille ja heinikoille. Se käyttää samaa runkoa ja moottoria kuin Brushcutter, mutta siinä on erilaiset kiekot, terät, etusuoja sekä takarullan asento. Yrityksemme jatkaa kehittymistä eteenpäin. Vuonna 2024 meillä työskentelee 8 henkeä, jotka valmistavat ja myyvät vuosittain yli 1200 konetta. 84% tuotteista menee vientiin, kesätuotteissa vielä isompi osa. Rammyllä on yli 300 ammattitaitoista jälleenmyyjää Alaskasta Japaniin. Uusi tehdaslaajennus on rakenteilla ja sen on määrä avautua syyskuussa 2024. Iskulauseemme Rammi ATV Accessories in Frontline kuvastaa omistautumistamme kehittää ensiluokkaisia Mönkijän lisälaitteita. Pyrimme olemaan alamme edelläkävijöitä luomalla, kehittämällä ja testaamalla uusia konsepteja, jotka ylittävät asiakkaidemme odotukset. Jatkuva kehitys takaa sen, että olemme paras vaihtoehto asiakkaillemme. Lisätietoja ja kaikki jälleenmyyjät löydät kotisivuiltamme.